Mä siis pidän teille arvonan ja palkinnon on tämmönen kouluja. Aito on tämmönen maurakoira-aito ja jääkarhu-aito. Ja sitten on tällainen silmällä, minkä mä ostin eilen tätä arvontaa varten. Sitten tän eoksenkin ostin eilen arvontaa varten. Ja vielä saa hyvä niin se nimi on Sherlock. Ja sitten on tämmönen kynslakkaisi sieltä. Ja sitten tästä Crocsin aurinkoksi. Taas lukee Crocs. Juu. Ja nämä petsit saatte. Ja tässä arvossa on nyt 7 osallistujaa. Eli mun ystävät, ja niiden ei tarvitse kommentoida kommentteihin. Mutta jos te haluatte 2 lappua teille, mitä tavallaan paremmin voitatte tämän arvokkaan setin, niin sun pitää niin jos haluaa, niin se koituu Adan somet, eli Ada LPSn, niin tossa lukee sen somet, ja teillä on aikaa osallistua 15 minuuttia. Eli te osallistumista aika päättyy noin jotain niinku 10:02. Ja siihen ei ole mikään pitkä aika, että osallistukaa nopeasti kommentoimalla mukana osallistunut jotain. Sillä smuttiin en muuta, on vähän kiire, että mä saan tämän videon tubelle, teillä on vielä vähän aikaa osallistuakin. Mut joo, ei mulla ollut muuta, moikka!